yleensä jotain kauhean syrkästä keskiviikkoa yleisöllä tekemään, mutta sulla on sellainen tunne, että tänään täällä Jyväskylässä keskiviikkoiltana on paikalla helvetin hyvä yleisö! Ja sen takia ajattelin hieman laulattaa teitä. Nimittäin pitäisi laulua kertosa, että pitäisi laulua lujaa. Joten kysymys onkin, lutakko, onnistuuko? Onnistuuko? Kokeillaanpa. Ettei tullut luottoa liikoja mitään. Okei, tää on tosi simppeli, seurattavaa puolta. Pidä ottaa hetkeä, mä en tiedä milloin se tulee. Meidän äiti seniorikuorolla on lujempaa kuin teille. Joten kokeillaanpa sen pikkusen lujempaa, niin te olette kuitenkin Jyväskylästä, mä oon ollut muutaman kerran keikalla. Jopa Janika on meidän duokeikalla, jos olisi ollut uudestu lujempaa. Joten kokeillaanpa Jyväskylä vielä vähän lisää ääntä, toinen kerta todessa duon. Nimittäin se vihon viimeinen kerta. Ja me soitetaan ylihuomenna Oulussa. Ja muistaakseni pohjoisessa ihmiset on todella äänekkäitä. Pakko tietysti ollakin, kun välimatkat on sen verran pitkiä, niin kuin meillä Pohjanmaalla. Mutta mä veikkaan, että Oulussa lähtee vähän enemmän ääntä kuin teistä äsken. Joten Jyväskylä, tää on oikeasti viimeinen kerta. Luotteko, että teistä lähtee vielä vähän lisää?